Hei vaan kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa Kutimillan YouTube-kanavalle. Mun nimi on Milla ja tällä YouTube-kanavalla mä kerron mun erilaisista neulomiseen ja käsitöihin liittyvistä jutuista ja esittelen vähän, että minkälaisia töitä mä teen ja mitä kaikkea tässä viime aikoina on valmistunut. Tällä videolla mä ajattelin erityisesti kertoa vuoden 2025 neulesuunnitelmista, että mitä mä oon ajatellut, että mä tämän vuoden aikana tekisin ja neuloisin. Sen lisäksi mä ajattelin, että mä pikkusen esittelen näitä töitä, mitä mulla on tässä viime aikoina valmistunut. Ja voitaisiin lähteä ehkä ihan siitä liikkeelle, että mä ekana kerron, että mitä mulla on tänään päällä. Tää on Reetta Pellikan suunnittelema eka villapaitani ja mä oon tän tehnyt noin 1,5 vuotta sitten ja tää on ollut mun ihan ensimmäisiä villapaitoja, mitä mä oon koskaan neulonut. Mallina ja väriltään tää on oikein ihana. Mä tykkään hirveästi tästä mallista. Tää on kivan rento, mutta samalla silti kuitenkin siisti. Ja värihän on ehdottomasti ihan mun lempiväri. Mutta ainut mikä tässä on miinuksena, niin mä oon tehnyt tän Novitan hehkulangasta. Tää tehtiin kaksinkertaisella hehkulangalla. Ja tää on ihanan pörrönen, mutta mä oon aika herkkähipiäinen, joten musta tuntuu, että tää lanka on vähän sellainen, että tää herkästi mua kutittaa, joten mä en pysty pitämään tätä oikeastaan paljasta ihoa vasten, joten mä joudun vähintäänkin aina topin laittamaan tänne alle, jolloin se sitten tarkoittaa sitä, että kun tää on aika lämmin, niin tätä voi sitten pitää ehkä enemmän vaan, kun on oikeasti kunnolla pakkasta. Ja sitten se, että niin nyt mulla on tää ihan vaan pelkästään päällä, niin mä en sit pysty pitämään tätä oikein hirveän pitkiä aikoja ennen kuin se sellainen pieni kutina alkaa sitten häiritä oikein kunnolla. Mutta tälleen mallina ja väriltään tää on aivan ihana. Ja mulla on haaveissa, että mä neuloisin jonkun toisen villapaidan tästä samasta tällaisesta sähkönsinisestä sävystä, että josta sais ehkä sitten vähän enemmän sellaisen käyttöpaidan, jota voisi pitää sitten useammin ja joka olisi ehkä sitten se oman vaatekaapin sellainen vaatekaapin kulmakivi tavallaan, joka olisi helppo laittaa päälle, näyttäisi siistiltä, mutta olisi mieluisa pitää. No, sitten me voitaisiin lähteä katsoa vähän, että mitä mulla on viime aikoina valmistunut. Ja ensimmäisenä valmistuneena työnä mulla olisi tällainen ihana saukko-unikaveri. Mä näytän sitä vähän tässä lähempää. Tää on tosiaan, että tää pää on täytetty vanulla, mutta sitten tää vartalo on tällainen ihanan ohut. Tää on tosiaan Virkkuunurkan suunnittelema tää saukko-unikaverin ohje. Ja mä pääsin tossa loppuvuodesta viime vuonna tätä testivirkkaamaan. Ja tää oli kyllä aivan ihana. Et jos sua yhtään kiinnostaa itse tehdä tällainen saukko-unikaveri, niin sä pystyt Virkkuunurkan Instagramin kautta ostamaan häneltä ohjeen tähän saukko-unikaveriin. Mä oon tehnyt tän niin, että mä oon käyttänyt tässä Alice Velluton tätä tällaista pörröistä pehmolelulankaa. Ja mulla meni niin, että mä oon käyttänyt tätä vaalea beikeä, niin sitä meni vähän yli kerä. Ja tätä valkoista ei tähän paljon tullutkaan, niin kuin näkyy, niin sitä meni vajaa 1 kerä. Ja sitten nämä mustat yksityiskohdat, eli silmät ja muut, niin on sitten tehnyt ihan tuolta varastosta löytyvästä jämälangasta, merinolangasta, niin on nämä yksityiskohdat tehty. Mutta tästä tuli aivan ihana. Tää on todella söpö. Tää on menossa mulle eräälle ystävälle lahjaksi. Ja tosiaan tää oli kyllä oikein mieluisa virkata ja valmistui tosi nopeasti. Eli jos kaipaat jotain sellaista kivaa pikkusta nopeata välityötä, niin suosittelen tekemään tämän. Ja mä käytin virkatessa tähän 6 millin koukkua, mutta kannattaa se katsoa vähän oman käsialan mukaan, että mikä on sopiva. Mulla on ennenkin ollut niin, että jos on ollut tähän Alice Velluttoon suunniteltuja virkkausohjeita, niin mä oon joutunut sitä koukkua muuttaa, koska se on ollut joko se annettu ohjeessa oleva koukku, niin on ollut mun käsialalle joko liian iso tai liian pieni, niin kannattaa vähän oman käsialan mukaan katsoa, että mikä koukku olisi paras. Mutta tää on kyllä ehdottomasti tällainen söpöliini.
Sen lisäksi on tullut yksi toinen juttu, joka on ollut sitten testineulonta. Ja tässä näkyisi tämä. Eli tällainen pieni lasten pipo, minkä on tehnyt. Ja tämä on ollut ton Handmade by Ninnin suunnittelema ohje. Ja pääsin hänelle kanssa loppuvuodesta tätä testineulomaan. Mä oon tehnyt sillä lailla, että tämän pipon mä oon tehnyt tuosta Extra Fine Merino-langasta. Niin tää on sitten mukava pitää päällä. Ja tää oli tuplalatte, tämän värin sävy. Ja tähän pipoon mä sitten löysin käsityömessuilta marraskuussa niin tällaisen söpön valkoisen tupsun, joka mun mielestä täydensi tämän pipon. Ja tää ohje on kans niin, että sä pystyt Ninnin Instagramista katsomaan tämän ohjeen, jos sua kiinnostaisi tehdä tällainen pipo. Tässä oli useampaa eri kokoa. Tää on tää 1-3-vuotiaan lapselle sopiva koko, mutta siellä oli myös isommille lapsille sekä sitten muistaakseni aikuisille ohje, että pääsee tekemään vähän eri koossa tämän pipon, jos haluaa. Ja tää on mun mielestä, tää oli tosi simppeli tehdä. Tähän tuli paria erilaista palmikkoa, mutta tää on mun mielestä tosi näyttävä. Eli tosi siisti, tosi näyttävä. Niin tästä tulee kyllä kiva pipo. Mutta nämä kaksi oli nyt tällaista viime aikoina valmistunutta. Tietysti joululahjojen lisäksi. Mulla kävi vaan joululahjojen kanssa niin, että mulla tuli ihan hirveä kiire niiden tekemisessä. Ja viimeinen valmistui tapaninpäivänä. Ehdin kuitenkin jouluna sen vielä antaa. Joten mulla ei joululahjoista oikein ole kuvia nyt, mitä mä voisin tähän videoon näyttää. Mä ajattelin, että sit kun mä saan kuvia vielä niistä käyttäjillään, niin mä teen niin, että mä laitan niistä tonne Instagramin puolelle sitten kuvia, jos ne kiinnostaa. Mutta siellä on vähän sekä ommeltuja että neulottuja juttuja, mitä mä oon tänä vuonna, ei tänä vuonna, vaan viime vuonna antanut joululahjaksi. Mulla olisi nyt yksi vielä tällainen keskeneräinen työ, minkä mä pystyn näyttämään. Mulla on tulossa pari villapaitaa niin, että ne on menossa lahjaksi, joten mä ajattelin, että mä näytän ne sitten vasta, kun mä oon saanut ne valmiiksi, niin ei käy sitten sellaista tilannetta, että yllärinä lahjan saajille menevät paidat paljastuisikin sitten etukäteen, joten mä teen niin, että mä näytän ne vasta sitten myöhemmin, kun ne on valmiina. Mutta niihin sen verran voin paljastaa, että käytän tällä kertaa, mä voin itse asiassa näyttää, ne on mulla tässä vieressä. Niin uusi tuttavuus itselle, eli Pirtin Kehräämön kampalankaa on se, mitä mä näissä villapaidoissa käytän. Niitä on tulossa 2 kappaletta, toinen tulee tästä vähän vaaleamman harmaasta ja toinen tulee sitten tummemman harmaasta. Mutta tää on 100% suomalaista villaa ja mä yllätyin siitä, että kuinka pehmeätä tää lanka oli. Mä sain ystävältä tähän ihanan suosituksen, eli mun on pakko neuloa kanavan Jennalta. Hän on niin kokenut konkari, että hänellä on aina kaikkia ihania suosituksia, niin häneltä kysyin ja tämän vinkin tästä langasta sain. Ja tää oli kyllä just hyvä valinta niihin villapaitoihin, mitä mä aion tehdä. Mä uskon, että tää on pehmeä ihan vaan niin kuin sisäkäytössäkin, mutta sitten kun on kuitenkin 100% villaa, niin uskon, että tätä voi jonkin verran myös sit, jos haluaa, niin vähän ulkokäytössäkin pienellä säävarauksella sit kuitenkin käyttää. Mutta tää oli itselle uusi tuttavuus. Ootan kyllä innolla, että pääsen oikein kunnolla aloittaa, niin sitten näkee, että miten tämä lanka käyttäytyy neuloessa ja minkälaista jälki on sitten omaan käsialaan. Niin mielenkiinnolla ootan, että pääsen tekemään vähän uudesta langasta. On aina kiva kokeilla jotain uutta. Sitten mulla on vielä yksi tällainen keskeneräinen työ, mitä mä muistan, että mä viime jaksossa näytin. Ja tää on, ehkä menee tähän toisen sukan syndrooma hommaan, että mulla on nyt täällä ensimmäinen sukka valmis. Ja tähän olisi siis toinen sukka vielä tulossa. Tää oli mulla silloin keskeneräisenä edellisessä videossa. Mä laitoin tän tähän sukkablokkiin, niin tää palmikko aukeaa täältä edes pikkusen paremmin. Mutta tää oli tosiaan Jenny Ansahin suunnittelema Vuosaarisukka.
Ja tää oli nyt ensimmäinen sukka, minkä mä oon neulonut niin, että mä olen aloittanut täältä kärjestä, tehnyt tiimalasi kantapään ja sitten lopettanut tänne varteen. Ja oli kyllä ihan mielenkiintoista tehdä sukka näinkin päin. Tuli ehkä vähän haastetta, että se ei ollut vaan sitä eteenpäin tykittämistä, kun joutui vähän sitten miettimään ja kurkkailemaan ohjetta. Mutta ohje oli tosi simppeli ja tosi hyvin kirjoitettu. Eli jos sä teet ekaa kertaa niin, että haluaisit kokeilla lähteä tekemään sukkaa varpaasta varteen, niin mä uskon, että tällä Jennyn Vuosaarisukkien ohjeella sä onnistut siinä. Siellä on hyviä vinkkejä ja videoita, mistä pääsee sitten katsomaan, jos joku kohta on itselle vähän vieras. Ja ihan vaan pelkkien niiden ohjeiden pohjalta, niin mäkin onnistuin tekemään ekan varpaista varteen sukan. Tästä tulee kyllä kiva, mä tykkään hirveästi tästä kuviosta. Ja mulla oli tässä Dropsin Nude lanka, ja tää vaikuttaa tosi pehmeältä ja tällaiselta ohuelta, että nämä olisi ehkä hyvät sellaiset syksyiset sukat, kun kaipaa jotain lämmikettä, mutta ne paksut villaiset on vielä ihan liian kuumia, niin mielenkiinnolla ootan, että pääsen tätä testaamaan ja sitten myös se, että pääsee näkemään sen, että miten tämä lanka käyttäytyy käytössä. Että on jotenkin tosi ohkasta, niin mua mietityttää vähän se, että kuinka tämä tulee kestämään, mutta mielenkiinnolla odotan, että kuinka käy sitten, kun saa toisen sukan valmiiksi ja saa viimeisteltyä nämä ja saa laittaa käyttöön. Ja tässä on myös ehkä samalla voi esitellä sitten mun yhden käsityömessuostoksen, eli ostin 2 koossa Cindy Ekmanilta eli Knitsiltä näitä sukkablokkeja. Ja näihin on ollut kyllä hirveän tyytyväinen, että näissä on hyvä sitten blokata noita sukkia, että ne on sitten viimeistellyn näköisiä ennen kuin ne tulee käyttöön tai antaa sitten lahjaksi, niin näissä on sitten kiva, että kun saa viimeisteltyä, etenkin noita tällaiset palmikkosukat, niin musta tuntuu, että ne palmikot ei oikein aukea ja niistä ei tule kauhean näyttäviä ennen kuin ne on viimeistellyt, niin siihen ne on ollut ehdottomasti kätevät, että voin vaan suositella. Mä eka meinasin, että mä olisin ostanut sellaiset puiset. Näähän on tällaista, olisiko nämä ollut, mitähän nämä olisi ollut, tällaista muovisen tuntusta, olisiko tää ollut jotakin akryyliä, jos en väärin muista. Voisiko olla? Joo. Niin sitten nämä on kivat, että tää ei mene miksikään, vaikka se sukka on märkäkin, kun sen tähän laittaa. Et mua vähän mietitytti sen puisen kanssa sit se, että kuinka se sit kestää sitä, että jos siihen laittaa märkeäkin sukkia sitten viimeistelyssä, että miksi se olisi mennyt ja olisiko se pysynyt hyvänä, mutta nämä on ainakin sellaiset, mitkä kestää myös sitten sitä, vaikka se sukka olisi vähän märempi tai sitten olisi ihan sellainen kosteakin, niin ei mene miksikään. No joo, viime jaksossa mä kerroin mun omista villapaitasuunnitelmista. Mulla oli silloin ajatuksena tehdä tää Neulottu Kalevala 2-kirjasta tää Raudan synty ja sitten se Sari Nordlundin suunnittelema lummepaita. Ja mulla on ne edelleen työn alla, mutta mulla on tullut lankoihin vähän muutoksia. Mulla on täällä jo Vyyhdeiltä kerittynä nämä ihanat Vuonueen langat. Ja tää on Vuonueen, tarkistan, että sanon oikein, Vuonueen Pentti kampalankaa. Ja tässä on 70% suomalaista lampaanvillaa ja 30% sitten tenseliä. Eli tässä on tenseli vahvikkeena. Ja mä otin nyt sitten tämän päävärin värissä tumma petrooli. Ja sitten ihan sen koriste- ja kuviovärin, niin otin sitten tällaisen luonnonvalkoisen. Mutta mullahan oli alun perin tarkoituksena, että mä olisin näistä langoista tehnyt sen Raudan synty villatakin. Mutta siihen tuli pieni sellainen ongelma, että mä oon aikaisemmin tehnyt ainoastaan villapaitoja. Mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt neuletakkia. Ja sitten tää neuletakki, tää Raudan synty, olisi ollut silleen, että siinä olisi ollut se, että se nappilista ja muu, niin se olisi teekattu se villatakki. Ja sitten kun mä löysin tällaiset ihanat langat ja kerrankin vähän panostin ja ostin suomalaisen lampaanvillan lankaa, vähän isomman satsin ja vielä tällaista oikein värjättyäkin, niin sit mulle tuli pieni pakokauhu ja mä ajattelin, että mä en uskalla lähteä tekemään sitä villatakkia,
että kun mä en ole ikään sitä steekkausta, eli sitä aukileikkausta tehnyt, niin jos mä nyt teenkin sen ja se epäonnistuu ja sitten mä en pystykään tavallaan saamaan sitä paitaa valmiiksi, mutta myöskin sitten se, että se menisi aivan tosiaan pilalle se lanka, jolloin sitä ei voisi käyttää ja menisi tällaiset hyvät langat aivan hukkaan, niin mua rupesi vähän jännittämään, joten mä ajattelin, että sitten näistä langoista niin mä tekisin sen Sari Nordlundin Lumme Pullover-paidan. Eli se on sellainen, mä voin laittaa siihenkin itse asiassa siitä tähän kuvan, niin lähtee langat lentoon, mutta tosiaan niin mä ajattelin, että mä tekisin tästä väriyhdistelmästä sitten sen lummepaidan, eli tämä tumma petrooli olisi sitten siinä se pohjasävy ja ne kukat tulisi sitten tällä valkoisella. Niin menee ainakin sitten niin, että ensinnäkin, että mä tiedän, että se villapaita, niin mä osaan tehdä sen. Ja sitten se, että mä saisin sen käyttöön. Ja jos tuleekin sitten jossain vaiheessa projektia sellainen olo, että vitsit, että en mä haluukaan tehdä näistä langoista tätä paitaa, niin sitten ne voi purkaa ja käyttää johonkin muuhun projektiin. Mutta siinä vaiheessa, kun se villatakki, kun se on auki leikattu, niin niitä lankoja ei enää oikein mihinkään käytetä. Niin mä nyt ajattelin ottaa varman päälle näiden ihanien lankojen kanssa. Mä tykästyin tähän väriyhdistelmään tosi paljon, joten tää tulee mun mielestä olemaan kiva siinä lummepaidassa. Nämä on kyllä ihanat. Ja mä tuon vähän lähemmäksi tätä lankaa, niin tässäkin tää näkyy, että tää pikkusen kimaltaa tälleen eri tavalla. Ja mä oon just kuullut, että se tenseli on tässä sitten se, mikä tekee sen, että tää lanka on tällaista pikkusen kimaltavaa. Mutta mä uskon, että näistä tulee ihana paita. Ja toivon, että pääsen pikkuhiljaa aloittaa, niin vois sitten esimerkiksi jo seuraavassa videossa päästä teille näyttämään, että miten tämä projekti on edistynyt. Mutta tosiaan, nämä tulee nyt sen raudan synty villatakin tilalta, tulee siihen Sari Nordlundin lummepaitaan. Ja mä silloin aiemmin näytin, että mulla olisi ollut siihen lummepaitaan nämä tällaiset ruskeat langat, tai ruskea pääväri ja valkoinen kuviolanka, ja nämä oli tätä Dropsin limalankaa, niin mä sitten ajattelin, että mä näistä langoista kokeilen nyt sitten sen raudan synnyn tehdä, että sais siitä sen villatakin. Mulla olisi haaveena se myös, että mä pääsisin sen näiden mun lahjapaitojen jälkeen hyvin pian aloittaa, koska tää on ihanan pehmeätä lankaa, ja ainakaan tässä ei tunnu, että tää kutittaa mua, niin mä jotenkin haluaisin saada sen mahdollisimman pian aluille, että mä jo haaveilen, että kuinka se sopisi nätisti esimerkiksi valkoisen teepaidan tai valkoisen topin kanssa, niin odotan jo, että saan sen käyttöön, ja mulla on tietty visio siitä projektista ja takista olemassa jo omassa päässä. Toivotan vielä, että toteutus vastaa sitä visiota, että mikä mulla tästä on. Mutta nämä olisi nyt menossa näihin kahteen itselle tulevaan juttuun, eli villatakkiin ja neulepaitaan. Ja vähän tällaista pientä vaihtelua, mutta mun mielestä se on ihan hyvä vähän mielipidettä välillä muuttaa, jos sille tuntuu, että ei olekaan sitä, mitä ehkä haluaa ja mitä ajattelee. Ja tää on tässä kiva, kun sä pystyt yhdistelemään eri juttuja ja vähän vaihtelemaankin, että joudun ehkä myös tekemään sen, että täytyy vähän mallitilkkua neuloa. Yleensä en neulo ja sitten monesti sen takia on joutunut purkamaan, mutta nyt mä ajattelin, että mä vähän panostan ja teen ihan mallitilkut, niin tulee sitten puikkovalinta ainakin oikein. Mulla on nimittäin monesti käynyt niin, että mä neulon aika tiukkaa, jolloin se sitten on niin, että tavallaan se ohjeessa annettu puikkokoko niin saattaa olla niin, että se on neuloessa mulle liian pieni se puikkokoko, koska sitten kun tekee tosi tiukkaa, niin se jää vähän, että tulee sitten niin, että tulee liian pieni siitä valmiista asusteesta, minkä tekee, niin monesti on, että saatan tehdä niin, että riippuu toki myös, se riippuu hyvin paljon myös langasta, niin voi olla, että vaihtelen vähän ohjeissa annettuja puikkokokoja, niin se on sitten ihan selviä sillä, kun tekisi sen mallitilkun, niin ei tarvitsisi ainakaan purkaa. Niin ajattelin, että näissä isommissa töissä
Sukissa on vähän se, että sen varren nyt voi helposti vielä purkaakin, mutta sitten nämä tällaiset neuletakit, villapaidat, niin niissä mä ajattelin, että mä teen sen mallitilkun. No, tässä on nyt ollut vähän ekoja neulesuunnitelmia ja mitä mä tosiaan ajattelen, että mä tekisin ja mitä mulla on siellä työn alla. Mutta sen lisäksi mä oon Instagramin puolella halunnut osallistua pariin eri haasteeseen, mitä mä lähden myös sitten tekemään. Ja sitten mulla on vielä yksi uuden vuoden lupaus, josta mä aion sitten kertoa tällä videolla. Ja ensimmäinen on tällainen Lankavimman Sandran suunnittelema haaste. Ja tämä haaste menee tuolla Instagramissa hashtagillä vipitvalmiiksi 2025. Ja tässä haasteessa on ideana se, että tehtäisiin valmiiksi niitä jo aloitettuja neuletöitä, mitä löytyy niistä omista varastoista. Ja mä kävin nyt mun omia töitä läpi ja mä löysin sieltä 10 keskeneräistä työtä, joista pari oli sellaista, että mitä mä en ollut enää edes muistanut, että ne oli ihan täysin unohtunut tonne neulekopan pohjille. Mulla tuolla nurkassa näkyykin tuo neulekoppa, niin tuolta pohjalta löytyi näitä keskeneräisiä töitä. Niin ajattelin osallistua tähän Sandran haasteeseen ja lähteä tekemään näitä mun keskeneräisiä töitä valmiiksi. Mulla on siellä muutamat työt niin, että mitkä menee sen sijaan, että mä neuloisin ne loppuun, niin menee purkuun. Ja tähän oli ihan selkeä syy, että kun mä yhtä keskeneräistä työtä sieltä jatkoin, niin se oli ollut mulla niin kauan keskeneräisenä, siitä oli ehkä 2 vuotta, kun mä oon sen aloittanut, niin oli käynyt niin, että sinä aikana mun käsiala oli muuttunut tosi paljon. Joten sitten kun mä jatkoin tätä työtä, mikä mulla siellä oli kesken, tää oli siis sukka, mitä mä sieltä jatkoin, niin se näkyi niin selkeästi se kohta, että missä se on tavallaan, että mihin se on jäänyt silloin edellisellä kerralla ja mitenkä se sitten nyt jatkuu. Että mun oli pakko purkaa se, koska se ei mä tiedän, että viimeistely olisi ehkä vähän tasoittanut sitä, mutta mä tiedän, että se viimeistelykään ei olisi sitä työtä pelastanut. Niin se oli niin selkeä se ero tavallaan siinä, että missä kohtaa se työ oli jäänyt tauolle ja missä kohtaa sitä oli jatkettu. Että siitä tuli tosi ruman näköinen, joten mä halusin sen työn purkaa. Ja täytyy katsoa myös muutaman muunkin keskeneräisen kanssa, että mä vähän veikkaan, että niissä on sama juttu, että sitten se käsiala ei olekaan enää niin samanlaista, jolloin sitten täytyy laittaa se työ purkuun. Mutta mä oon myös nyt aika innokkaasti ottanut sen asenteen, että niitä keskeneräisiä töitä, niin turha on väkisin tehdä sellaista työtä loppuun, mikä sua itseä ei enää inspiroi yhtään, vaan sitten ihan rohkeasti nypätä langan päästä, ottaa puikot pois ja purkaa koko työ ja vähän lankaa suoristella, että sä pääset sitten käyttää sen langan johonkin sellaiseen työhön, mikä sua sitten oikeasti inspiroi ja mistä tulisi sitten kiva työ. Mutta jos sua kiinnostaa tällainen haaste ja sulta löytyy sieltä kotoota vähän enemmänkin keskeneräisiä töitä, niin kannattaa käydä Instagramissa katsomassa Lankavimman eli Sandran sivut ja siellä hänellä on erikseen siinä feedissä kiinnitetty julkaisu tälle #vipitvalmiiksi 2025 haasteelle, niin pääset sieltä sitten katsoa, että mitä kaikkea tämä haaste pitää sisällään. Tämän Sandran haasteen lisäksi Meerinovillan Meeri, myöskin Instagramin puolella, on tehnyt tällaisen Meerinovillan sukkahaaste 2025 hashtagin ja sitä kautta sinne pienen haasteen, jossa tarkoituksena olisi neuloa tulevan vuoden aikana jokainen kuukausi 1 sukkapari, jolloin sulla olisi sitten tämän vuoden lopussa joulukuussa niin 12 sukkaparia valmiina. Ja tämä on myös toinen, mua kiinnostaisi hirveästi lähteä omille ystäville ja sukulaisille ensi joulua ajatellen neulomaan villasukkia. Niin mä ajattelin, että tämän haasteen myötä niin mä aloitan jo niitä joululahjasukkia. Eli sen haasteen aikana tulee sitten valmistumaan erilaisia sukkapareja, joista voi olla, että menee kaikki, tai sitten voi olla, että ajatus muuttuu vuoden varrella, eikä ei mene välttämättä yhtään, tai vain yksittäiset parit menis sitten lahjaksi tänä vuonna jouluna. Niin ajattelin, että tänä vuonna voisin olla kerrankin ajoissa, ettei käy samaa kuin viime vuoden joululahjojen kanssa, että sitten hikihatussa ennen joulua ja puikot viuhuen sai niitä juttuja tehdä valmiiksi, vaan pystyisi vähän jo ennakoimaan.
Mutta jos sä haluat osallistua tällaiseen sukkahaasteeseen, niin sitten vaan Instagramissa käy tuolla Meerinovillan sivuilla ja sieltä sitten tämä hashtag Meerinovillan sukkahaaste 2025, niin sieltä löydät lisää juttuja. Ja sitten tähän haasteeseen, koska nyt on jo tammikuu käynnissä, niin se ensimmäinen sukkapari, niin mä löysin myöskin Instagramista kivan ohjeen. Oli tällainen yhteisneulonta ja pieni tällainen neulonta siellä. Emilia neuloo ja Knit-sipillä, eli Emilialla ja Sinnalla on tällainen heljäsukat menossa. Ja se malli näytti tosi ihanalta, sellaiselta pitsiselle ja pientä palmikkoa ja muuta taisi siinä mallissa olla. Näyttää tosi ihanalta ja mä ajattelin, että mä tähän laitan myös kuvan siitä, että mille valmis sukka sitten näyttää. En ole vielä ehtinyt aloittaa, mutta se malli jotenkin omaan silmään oli niin miellyttävän näköinen, että siitä mä haluaisin tehdä sitten tähän sukkahaasteeseen tämän tammikuun sukkaparin. Toivotaan, että mä pääsen mahdollisimman pian aloittamaan. Mä oon kyllä vähän sellainen, että mä tykkään tehdä useampaa työtä kerralla, että sitten voi aina tehdä vähän sitä työtä, mikä inspiroi, mutta sitten kuten oli tämä, että kun katsoit paljonko niitä keskeneräisiä töitä siellä kopassa oikein oli, niin sitten moni on aikaisemmin jäänyt kesken. Niin nyt mä ajattelin, että mä pyrin siihen, että mä tekisin aina vähän jotain vanhaa työtä sieltä valmiiksi, mutta sitten nämä uudet työt niin myös olisi sillain, että sitten ne ei jäisi uusiksi keskeneräisiksi töiksi, vaan ne tulisi myös ihan valmiiksi asti. No, tässä alkoi olla aika lailla nämä mun suunnitelmat kasassa, mutta sen lisäksi mä oon tehnyt yhden pienen uuden vuoden lupauksen liittyen näihin neulonta- ja käsityöjuttuihin. Ja musta tuntuu, että tämä sama uuden vuoden lupaus on aika monella muullakin neulojalla ollut, mitä itse tuolla somessa seuraa, niin on tullut vastaan. Ja mulla olisi vähän tällainen idea, että mä en noita uusia lankoja ostelisi ihan niin paljon. Eli mä kävin läpi mun lankavarastoa ja mulla löytyy melkein 20 kilon edestä lankoja, joka tarkoittaa sitä, että niillähän neuloisi vaikka koko tämän vuoden ja ehkä seuraavat 2, 3, 4, 5 vuotta, jos niistä langoista lähtisi tekemään. Niin tarkoituksena olisi nyt se, että mahdollisimman moneen työhön pyrin käyttämään noita mun jemmassa valmiina olevia lankoja. Toki mä oon tehnyt tähän pieneen lupaukseen itselle myös ehkä, voisi sanoa, että pienen porsaanreiän, mutta jos mulla on joku tietty malli ja joku tietty työ, minkä mä aion tehdä lahjaksi, ja mulle ei siihen lankoja löydy, niin mä voin sitten näihin lahjatöihin, niin voin ostaa lankoja. Lankoja sitten, että siitä lahjasta saadaan sopivanlainen, koska tässä mun omassa lankavarastossa on vähän se ongelma, että mulla on vuosien saatossa kertynyt hirveästi erilaisia sukkalankoja. Ja sitten tosiaan se, että mä aikaisemmin oon neulonut pelkkiä villasukkia, mutta nyt kun neuloo myös enemmän niin kuin asusteita ja vaatteita, että saattaa esimerkiksi tehdä näitä paitoja, mutta tulee tehtyä myös paljon esimerkiksi pipoja ja kaulahuiveja ja just nyt sitten, että tämä eka uusi villatakkikin olisi tulossa, niin sitten nämä sukkalangat ei aina välttämättä ole niitä kaikista parhaimpia lankoja niihin projekteihin ja etenkin just sitten se, että jos on niin kuin myös itselle tulossa, niin sitten kun on vähän sellainen herkkähipiäinen, niin mulle ainakin toi perinteinen 7 veljestä lanka villapaita langaksi niin, että mä käyttäisin sitä ihoa vasten, niin se on sellainen, että se kutittaa mua liikaa. Et lapasissa ja villasukissa se menee, mutta jos mä teen siitä ihan kokonaisen villapaidan, niin sit se olisi sellainen, että siellä alla pitäisi pitää esimerkiksi pitkähiasta. Niin sitten nämä ei ole vielä päässyt nämä mun villasukkalangat näihin isompiin projekteihin käyttöön. Ja toiseksi on sitten myös ollut se, että mulla saattaa olla yhtä väriä vain yksi kerä, joten sitten myös tällaisiin isoihin töihin niin pitäisi olla joku sellainen sitten jämälankatyö tai joku, että missä olisi paljon erilaista kuvioa, että pystyisi sitten käyttämään niitä lankoja. Vähän on suunnitellut sellaista raidallista villapaitaa näistä mun sukkalangoista, että mikä olisi niin, että siihen tulisi 5-7 eri väriä. Mutta se on sitten nyt vähän vielä työn alla ja se on vasta
suunnitelman tasolla, että mä ehkä lähden siitä, että mä pystyn aluksi käyttämään näitä mun lankoja vähän tollaisiin pienempiin töihin ja myöskin sit se, että pysyisin nyt näissä projekteissa, mitkä mulla tässä on työn alla ja keskeneräisenä. Etenkin niin, että mä saisin ne lahjapaidat valmiiksi, mutta myös sitten se, että sais pitkästä aikaa neulottua myös itselle jotain kivaa. Tässä on nimittäin huomannut, että kun oli joulu tuossa vähän aikaa sitten, niin tuli tosi paljon neulottua lahjaksi, mikä on myös aivan ihan neuloa lahjaksi todella paljon. Mä tykkään antaa itse tehtyjä juttuja lahjaksi, mutta nyt on sitten kiva, kun uutena vuotena pääsee tekemään myös vähän jotain itselle. Ja tääkin on tosiaan jo pian 2 vuotta vanha villapaita, niin mä ajattelin, että nyt olisi myös kiva saada omaan vaatekaappiin jotain uutta. Ja mä koen, että nämä mun lankavalinnat, mitkä mä oon ottanut, niin nämä on tällaisia aika neutraaleja sävyjä, joita pystyy yhdistämään helposti tosi monen muun esimerkiksi vaatteen tai sitten tavallaan takin tai huivin tai pipon kanssa, niin mä toivon, että noista tulisi sellaisia pitkäaikaisia vaatekaapin kulmakiviä, mitkä olisi aina kiva laittaa päälle. Mutta mä tässä rupesin katsomaan, että mun videolla alkaa olla jo aika paljon mittaa. Ja tää voisi olla silleen, että tässä olisi nyt ne suunnitelmat ja sellaiset jutut, että mitä pystyy sit oikeasti lähteä toteuttaa ja tekee, niin olisi tosi kiva sitten, että pääsis seuraavilla videoilla näyttää, että kuinka nämä jutut on edistynyt. Tiedän myös sen, että matkan varrella tulee aina uusia suunnitelmia, mutta ne on sitten kivoja yllätyksiä. Joten mä lopettelen tämän videon tähän. Ihanaa, että olit katsomassa mun uutta videoa, kuuntelemassa mun vuoden 2025 neulesuunnitelmia. Toivottavasti sait näistä inspiraatiota tai toivottavasti nämä innostaa sua palaamaan niiden sun omien töiden pariin ja ehkä kaivamaan muutamat keskeneräiset työt sieltä omasta kaapista työn alle ja viimeistelemään ne. Jos haluat nähdä jatkossa lisää mun neuleaiheisia videoita, niin ei muuta kuin tilaa kanava. Käy seuraamassa mua Instagramissa, niin pääset näkemään siellä vähän enemmän reaaliajassa, mitä kaikkia käsitöihin liittyvää mä puuhailen. Toivottavasti sulle tulee neulomisen täyteinen ja ihana vuosi 2025. Ei muuta kuin hei hei ja nähdään taas seuraavassa videossa.